No, itseä ainakin kiinnosti just tämä ammattikoulu ja hiusala tosi paljon, mutta kiinnosti myös tuo lukio. Ja sitten tosiaan, kun en sille osannut valita jompaa kumpaa, niin ajattelin sitten, että tehdään nyt molemmat. Ja sitten kanssa se on ihan hyvä tuota tulevaisuutta varten, että avaa niin kuin ovia sitten, kun on ne kaksi tutkintoa. No mä ajattelin ysiluokalla, että mä haluan semmoisen käytännönläheisen alan, niin kuin mulla on nyt tää lähihoitaja, ja sitten kumminkin mua kiehtosi lukio, niin sitten mä en osannut oikein päättää, että mitä mä haluan, niin sitten mä päätin, että mä teen molemmat. Ja sitten toi on justiin, että kun sulla on kaksi koulua siellä alla, niin sitten siitä avautuu paljon enemmän niitä jatkokoulutusmahdollisuuksia. No, musta ainakin tuntuu, että monet saattaa kuvitella, että tämä kaksoistutkinto olisi niin kuin tosi hankalaa, mutta ainakin omasta mielestä se ei ole niin paha kuin mitä ehkä voisi luulla, että pitää olla vaan koko ajan asialla ja hoitaa ne hommansa niin kuin ajallaan ja niin hyvin kuin osaa. Että mitäs mieltä sä oot? Niin, että just toi, että itse pitää olla aktiivinen ja selvillä omista asioistaan, mutta totta kai apua saa, mutta sitäkin pitää osata pyytää. Että mun mielestä nämä niin kuin lukio-opinnot ja amisopinnot menee tosi hyvin niin kuin yhdessä, kun mulle amis on ainakin henkilökohtaisesti helpompaa ja sitten lukiossa on taas sitten vähän haasteita esim. Mulla kielissä. Ja mä oon nyt tosiaan 3. vuoden opiskelija ja mä oon tänä syksynä käynyt ton englannin kirjoittamassa ja ensi keväällä sitten mua odottaa toi matikka, äikkä ja uskonto. Ja mä oon 2. vuoden opiskelija. Mä aion kirjoittaa äikän, enkun, matikan, ruotsin, psykan ja terkan. Ja tosiaan mulle vielä riittää tuo 4 ainetta, mutta tämän uuden OPSin mukaan niin 5 ainetta olisi sitten se semmoinen vähimmäismäärä. Eli tulevaisuudessa sitten, jos joku teistä tulee kaksoistutkintolaiseksi, niin kannattaa valmistautua siihen ainakin 5 aineen kirjoittamiseen. No, tietenkin meillä on sitten ihan normaalia lukiota, eli ollaan siellä päiväpuolella, mutta sitten myös niitä lukio-opintoja on mahdollista opiskella muun muassa etäkursseilla, eli ihan kotona voit tehdä tehtäviä. Ja sitten on myös näitä iltalukiota, eli silloin niin kuin normin koulupäivän jälkeen iltapuolella voidaan mennä sinne lukiolle opiskelemaan myös. No, peruskoulun päättötodistuksessahan niin näistä kirjoitettavista aineista niin pitää olla se vähintään 7. Ja kaksoistutkinto, no se nyt menee mun mielestä ja sopii kaikille, jotka on motivoituneita ja valmiita käyttämään myös omaa vapaa-aikaa siihen koulun tekemiseen.